Hyvää uutta vuotta Regalians Magazinesta. Tänä vuonna Regalians Magazine lähti Skotlantiin Edinburghin tekemään spesiaalia maailman parhaista uuden vuoden vietoista. Skotlanti toki tunnetaan lampaistaan, maisemistaan ja viskeistään, mutta harva tietääkään, että Skotlannissa ostetaan myös juhlia uutta vuotta. Uusi vuosi tunnetaan Skotlannissa paremmin nimellä Hogmanay. Hogmanay kerää ihmisiä ympäri maailman, erityisesti Englannista, mutta tällä kertaa se onnistui nappaamaan myös Regaliansin Suomesta. 4-päiväinen spektaakkeli kerää ihmisiä Edinburghin aina katuartisteista juhlioihin. Uuden vuoden aaton lisäksi Edinvaltaa aaton soihtukulkue, josta näemme hieman matskua seuraavassa. Tuhannet soihtuja kantavat ihmiset ottavat osaa tähän massiiviseen soihtukulkueeseen, jota säästää muun muassa yli 100 säkkipilliä ja rumpua. Kulkue huipentuu Calton Hillille, jossa rituaalinomaisesti sytytetään viikinkilaiva tuleen, ja tätä seuraakin massiiviset ilotulitukset. Tämä spektaakkeli kai kuvaakin 900-luvun viikinkien häätämistä Skotlannista. Uuden vuoden aattona Edinburghin Princess Streetin valtaa massiivinen street party, joka kerää kymmeniä tuhansia osanottajia. Näissä koko Edinburghin keskustan täyttyissä bileissä esiintyy jopa 14 artistia 4 eri lavalla. Tämän vuoden pääartisti oli Biffy Clyro, joka on alternatiiviskenen yksi ykkösnimi ja skotlantilaisten oma suosikki skotlantilaisten juuriensa vuoksi. Mitä perinteiseen uuden vuoden juhlintaan tulee, oli koko alue yhtä isoa anniskelualuetta ja alueelle sai tuoda toki omia juomiakin. Tämän lisäksi ilotulitteita oli varmasti riittäviin, sillä parina päivänä ehti nähdä ainakin 5 ilotulitusta, sillä jokaisen artistin välissäkin oli oma ilotulituksensa. Aatto päättyy perinteiseen tapaan lähtölaskentaan ja uuden vuoden pääilotulitukseen, jota seuraa ainakin skotlantilaisille perinteinen Auld Lang Synen yhteislaulu.